No menee. 10 sekuntia. 5, 4, 3, 2, 1, go! Joo. Joo, niin pitäisi. Mä montaan sen sasan, mutta eiks niin? Mä rauhassa älä. Joo. Mä ihan, et sä pari minuuttia ihan vaan lepää. Jos se mene sillä ekalla suoraksi, niin sit se on siinä. Pitäisi sit lopettaa. Joo, pitää. Se on siinä sit. Sen takia Se on ihan rauhassa. sen takia mä tein näin järjestyksen. Vasta 3 minuuttia. Että se jauhotin 20 minuuttia. Tämähän on ihan vitun rankka sitten. Jos noin sais, niin Tässä on tuon pallon paino näyttää jotenkin nyt sitten. joo, sitten. Lopussa. Joo. Eikä se autokin kokea. Tää aloittaa ala-asennosta. Mun mielestä. Joo, tai siis siinä alhaalta aloitetaan ja sitten. Joo. Tää kyllä. Oliko se eka muka? Se vasta oli se eka. Niin, eka on. Sun kädetin levätä, se oikein vaan noin. Joo. Ei se tuu menee läpi. Mut sanotaan näin, että aika hyvin mä sain se ekan kyllä. Kamas on tässä, jos sä haluat vielä ylittää, sun on vartti aikaa tehdä. Paljonkaan se etäisyys piti olla, kun mä en muista. Käsien etäisyys tää. Se oli joku 25 senttiä. Ainakin yksi on hyväksytty vai? Ne kattoo sen sitten sieltä. No ei.
Ja hyväksyy tai on hyväksymättä. No ei se mitään. Jotain pääsemään toiseen. Samanlaiseen. Joo, paljon se jää muuten, paljon se jää ottelee, paljon se jää suurin piirtein, kuinka paljon se jää. Niin. Siis aika paljon se menee ihan Miten siinä on, että se ei tule? Onko se tuo lankio mikä, tai onko se kasvu mikä luuluu? Niin se on ylä. Se on se, kun mä en saa niitä leudoille. Eikö se ole? Siinä se on kiinni. Niin. Sillä mitä leukoilla tehdään. Eikö se samat lihat? Eikö? Sitä peukkaansa vedä. Se pitäisi työntää. Siis toi ihan toinen, se on sama pysty tunnemaan sitä siinä. Niin. Niinpä. Kokeillaan vielä yksi. Leikki on lähtenyt. Aika lähellä, tuo on hyvä, se on aika lähellä. Toi oli aika hyvä, mutta tiedätkö, se potku, mun täytyy potkasta ennen, toi oli jo. Ajattelin, jos mä olisin saanut, niin ne olisi tässä nyt 5. Toi oli niinku jo aika lähellä. Se oli aika lähellä toi 5. Kokeilin vielä pari, jos ei sulla ole kiire. Ihan vaan harjoituksen vuoksi. Koska ei tää nyt ehkä niin epätoivoinen tää tilanne ole sit kuitenkaan. Nyt kun sais yhden vielä, mutta on se aika kaukana. On se. 5 pitäisi tehdä, pitäisi soittaa. Joo. Eikä sitä voi kuitenkaan sit sillä tavalla sanoa 5 Se tuntuu aika hyvälle. Tiedätkö, että se ei ole hirveästi kiinni. Se on sit perkeleen potkusta, nyt mä näin kiinni. Joo, se on varmaan. Tiedätkö, nyt mä potkasin tuolla kovempaa, niin mä pääsin sinne. Mä kokeilen vielä, että mä siihen yhden. Tossahan toi video pyörii. Mä kokeilen yhden kerran vielä. Ei sitä kannata sitten enempää. Sitä kaikki tehdään. Ei ollut. Mistä meni? Mun mielestä se eka oli. Pistä poikki vaan.